Ensimmäinen teemani on aktiivinen kansalainen. Jokainen suomalainen on poliittinen vaikuttaja. Jokainen kynnelle kykenevä on oman elämänsä yrittäjä. Me kannamme yhdessä vastuun isänmaamme ja koko Euroopan tulevaisuudesta, tulevista sukupolvista. Euroopan unioni on valtava kokonaisuus, jonka hallitseminen ei ole helppoa edes asiantuntijoille. EU-asiat tuntuvat kaukaisilta, vaikka suuri osa lainsäädännöstämme tulee Brysselistä. Miksi oudoksumme EU:ta? Löydän itse ainakin kaksi syytä. Yksi on kansallisten hallitusten tapa syytellä Brysseliä kaikesta epämieluisasta, josta ne ovat itse olleet EU-ministerineuvostossa päättämässä. Toinen on viestinnän riittämättömyys ja epäonnistuminen. Monen muun maan kansalaisille kerrotaan asioista enemmän kuin meille. Brysselissä vilisee kyllä toimittajia, mutta joukossa on vain pari suomalaista. Euroopan unioni on Suomen sisäpolitiikkaa. Direktiivit ja asetukset vaikuttavat meidän jokaisen arkeen. Kansainvälinen verkostoituminen vaatii erilaista osaamista, mutta muuten unionissa tehdään päätöksiä melko samalla tavalla kuin eduskunnassa tai kunnan valtuustossa. EU-politiikan ei kuitenkaan tarvitse olla vaikeampaa kuin muunkaan politiikan. Haluan kertoa suomalaisille Euroopan asioista tavalla, joka puhuttelee mahdollisimman monia. Haluan saada yhä useammat kiinnostumaan yhteisen maan osamme kehittämisestä. Minun Euroopassani uskotaan ihmiseen.